olet siellä kuulemma itse riehumassa. Mä voin aina soittaa taloyhtiöön ja... Mitä sinua oikein laivaa, Laura? Musta tuntuu, että sulle oikein me hyvin sen Markuksen kanssa. Ja miten niin? No ei hemmetin kireen. Kato, rentoudu vähän. Huomenta. Missä sä oot ollut? Mä luultu, että sä oot ollut... Joo, mä tiedän. Oi herra jumala! Isas pyöti. Missä sä oot oikein ollut? No, vähän siellä sun täällä. Lapsi nousee kuolleet ja laittaa allensa siellä sun täällä. Ties. Mä olin ihan varma, että toi tappaa meidät molemmat siinä tulipalossa. Koko juttu alusta loppuun huijausta. En mä taju, miten mä uskoin sen kaiken. Mitä te sit selvisitte? Toivolla oli Eemassa semmonen kiva pikku taivaallinen pelastusvene. Onneksi oli. Niin, ihan uskomaton koko jätkä. Mä näin se eilen. Kävin siellä teidän vanhoissa tiloissa. Se on mukaan ihan sekasi eikä se muista mistään mitään. Vai niin? Ja sitten ne kaikki muut pitää sitä oikeesti jonain kuolleista nousseet Se on mestiin. paha. Se on siis niin paha ihminen. Anna nyt olla. Hei, mutta mä oikeesti sä et taju. Hei, ainoa mikä merkitsee on se, että sä oot nyt elossa. Ei, ihan oikeesti, lähdetään käymään Ismon luona tai... Ei, mä oon mennä Kallen luokse. Mennään ihan mihin sä haluat. Alussa mä en. Ei täällä on näkynyt latiin. Ja totta kai mä soitan heti, jos näkyy jotain. Noniin, moi. Mitä se oli? Yksi kasurinen soitti. Se on hävittänyt 8 hunttia kuulemma. Joo tosi. Se on se epäili, että joku on kääntänyt ne, kun sä ollut täällä. No mitä mä sanoin? Tossa se on. Elon sitten.